Kesäkärpäset, karavaanarit ja polttava moottoritie. Kyllä, kohta on taas se aika vuodesta. Aika suunnata kesälomareissulle ja perinteiseen tapaan eksyä kunnolla pari kertaa. Tai jos ei kuitenkaan enää tänä vuonna. Autoilijalle on tarjolla enemmän sähköisiä apuvälineitä kuin koskaan ennen, mutta mitä hevosta tässä oikein pitäisi veikata? Erillislaitetta, integroitua navigaattoria vai älypuhelinta? Tutkitaanpas tarkemmin. Helpoin tapa navigoinnin aloittamiseen on hankkia tuulilasiin kiinnitettävä erillislaite. Muutamassa vuodessa näiden hinta on pudonnut selvästi ominaisuuksien kasvusta huolimatta. Koko teknologia alassa hinta on tullut alaspäin. Eli enää ei tarvitse maksaa lähemmäs 1 000 euroa navigointilaitteesta, vaan nyt puhutaan laitteista, jotka lähtevät hintaluokassa noin 100 euroa, päättyen siihen noin 350 euroon. 150 saat 4.3 tai 5 tuuman selkeän auringonvalosluettavan navigaattoriyksikön, jossa on sitten todennäköisesti jo elinikäiset karttapäivitykset ja liikennetiedotehälytys. Navigaattori ei siis enää ole ympäristönsä unohtava tyhmä laatikko. Modernit laitteet osaavat vastaanottaa tiedotteita liikenteestä ja hyödyntää niitä reittiä laskiessaan. Silloin kun me navigoidaan paikasta toiseen, pystytään tietämään sen navigoinnin matkalla olevista liikenteellisistä tapahtumista, jotka on reaaliajaksi. Eli siellä on ruuhkaa ja talvisin esimerkiksi Suomessa liukasta keliä ja onnettomuuksia ja erityyppisiä journalistisia tietoja, kuten nyt on Pohjanmaalla tulvia ja sitten Lapissa poroja. Tiedotteet jaetaan RDS-TMC-kanavan kautta Ylen radiolähetysten ohessa. Data päivittyy laitteisiin noin kerran 5 minuutissa. Osa tästä tiedosta on automatisoitua. Sitä kerätään hyvin erityyppisistä lähteistä. Osa sitä on liikkuvaa kalustoa kaupungin keskustoissa, kuljetusyhtiöitä ja muita yksityisiä toimijoita. Samoin myös osa navigaatiolaitteista lähettää ja mobiililaitteista lähettää sitä liikennetietoa. Autonavigaatiota kuukausittain käyttäneiden ihmisten määrän laskettiin viime vuonna kasvaneen yli 40%, mutta silti erillisnavigaattorien myynti laskee. Tiukka haaste tulee nyt suoraan auton valmistajilta. Meillä ainakin Toyotalla on jo ihan lähdettykin siihen suuntaan, että kosketusnäytöt ja niin liittyvä multimedia ja navigointi niin ei tule olla enää ikään kuin kalliiden autojen yksinoikeus, vaan halutaankin, että ne tulee ihan pikkuhiljaa hintaluokasta riippumatta ostajien saataville. Jos vaihtoehtona on käyttää älypuhelinta tai erillisnavigaattoria, niin miksi menisit valitsemaan ottaa autoon, jos se täytyy ostaa lisävarusteen? No tietenkin se, että kun se on autoon näyttö integroitu, se on näkyvillä, se on, puhutaan isoista 6-7 tuuman tai isommistakin näytöistä, niin totta kai helppokäyttöisyys siinä, että kosketusnäytön kautta on melko hyvä. Mutta sitten pikkuhiljaa tämä integraatio myös näiden älypuhelinten ja näiden näyttöjen välillä lisääntyy. Eli yksi esimerkki tällaisesta on tämmöinen MirrorLink-toiminto, joka varmaan lähivuosina tulee autoissa yleistymään, joka ikään kuin tuo sen oman älypuhelimen tietyt toiminnot suoraan totutun näköisinä siihen, jos sitten ihan navigaattorin tai siihen multimedianäytölle siihen autoon. Helppokäyttöinen navigaattori voidaan toteuttaa myös ilman kosketusnäyttöä. Esimerkiksi Audin MMI Navigation Plus-järjestelmä antaa syöttää osoitteen piirtämällä kirjaimia monitoimiohjaimen pintaan. Garminin erillisnavigaattori hoitaa tosin saman vielä helpommin puheen tunnistuksella. Äänikomento. Sano komento. Etsi osoite. Sano osoite kohteessa Suomi. Myllyntie Heinola. Haluatko aloittaa navigoinnin? Autoasennusten yleistymisestä huolimatta navigaattoribisnes ei kasva, sillä ilmaiset älypuhelinnavigaattorit syövät käyttäjiä. Sekä auto- että mobiilikehityksen kärjessä kulkee karttayhtiö Navtekin vuonna 2007 ostanut Nokia. I believe everybody by now has understood that every mobile device needs location enablement, and this is what we see in the industry. Today you cannot sell a smartphone anymore without a mapping or navigation solution. Hiermaps-palvelun kehitys keskittyy nyt voimakkaasti verkkoyhteyden kautta saatavan datan hyödyntämiseen. Käyttäjien liikkeiden lisäksi tietoa kerätään netistä esimerkiksi polttoainehinnoista, sähköautojen latauspisteistä tai vaikka sisätilakartoista. Connected devices clearly will start to dominate over non-connected devices because the advantages are much bigger. And you know, if you enlarge the screen even more than this, what is the difference between a P&D and a smartphone?
Navigaattorivalmistajien on taatusti vaikea kilpailla ilmaisia älypuhelinsovelluksia vastaan, mutta kyllä integroitu järjestelmä ja puheen tunnistus ovat paljon helpompia käyttää. Rahalla siis saa. Morjens!